Mehän puhuimme muistaakseni jo noin kuukausi sitten siitä, että itse asiassa meidän vahvin valttimme näissä kisoissa on Pirja Manninen sprinttihiidossa. Ja se oli, silloin elettiin aikaa ennen Myllylän sairastumista edessä. Siinä lähti selvä vilppi lähtö, mutta porukka menee liikkeelle eikä se haittaa Pirjoa. Kyllähän ehtii siihen muiden vauhtiin sittenkin ja ehtii ottamaan vielä tämän piikkipaikan. Katsotaan nyt tässä näin. Sehän on ihan selvästi potkun verran edellä. Siellä lähdetään, mutta onneksi Pirjo sittenkin riittää vastaamaan tähän. Mutta siinä meni vähän turhaa energiaa. Joo, saa sitä mennä. Ja hyvin tulee myöskin vielä. Kati Sundqvist tulee kolmantena, Valbuusa neljäntenä. Joten Pirjo sittenkin, vaikka Tsepalova lähti aika röyhkeästi liikkeelle, ottaa sen ykköspaikan. Tsepalova, Sundqvist, Valbuusa. Tämä hyvin menee, mutta nyt siellä... Ei, mutta siellä on nyt tätä kolarointia ja Sundqvist karkaa kärkeen. Ja Pirjo yrittää pitää Tsepalovan. Siellä sulkee hyvin reitin. Tsepalova ei pääse sieltä ulkokautta ohi. Valbuusa neljäntenä yrittää siinä Sundqvistin selkään, mutta ei pääse, koska välissä on myöskin Manninen, eli Suomella kaksoisa. Suomen tytöt on nyt hyvin. Pitäkää ja hyvä se, että väylät pidetään kiinni, että Tsepalova ei pääse sieltä kumpaakaan kautta ohi. Tämä menee nyt äärettömän kovaksi tämä homma. Lähetys on siirtymässä TV2:een ja sille ei mahda mitään, mutta tässä nyt seurataan TV2:n puolella loppuratkaisua lähtö TV1:llä, mutta nyt mennään kohti maailmanmestaruutta. Nyt suomalaiskomennossa Pirja Manninen, Kati Sundqvist. Kiinni. Kuinka vakuuttava hän oli välierä hiidossa ja nytkin ilme on päättäväinen, mutta niin se on suomalaisilla. Sisulla tausta on tullut siitä, että alusta tuli hieman kolaria. Hyvin sulkee ja Pirjo pääsee pienellä etumatkalla tähän nousuun. Kati Sundqvist oikealla ja Tsepalova yrittää vimmatusti Pirjon peesiin. Ei pääse ei pysy siinä. Siinä on 4 metriä, 5 metriä eron ja Katikin ehtii siihen kiilaa ihmeessä kakkoseksi. Kati tee se ja Kati tekee sen ja Suomella kaksoisjohto ja näin Tsepalova suljettu kolmanneksi. Valbuusa on neljäntenä ja Pirjo saa sen tarvitsemansa hengähdystauon, mutta Katihan on mestaruustaistelussa mukana. Tsepalova kolmantena vaikeassa paikassa, Valbuusa neljäntenä ja hänkään ei ole vailla mahdollisuuksia. Tämä on mielettömän jännittävä rypistys sprinttihiidon maailman mestaruudesta. Tällä hetkellä Suomella kaksoisjohto ja Pirjo Manninen 5-6 metrin etumatkalla tulossa tähän viimeiseen pitkään laskuun. Ja se etumatka on kasvanut 10 metrin. Nyt katsotaan muuten suksien luistoa. Yleisö on aivan haltioissaan. Täällä on varmasti 60 000 ihmistä paikalla. Ja vieläkin Sundqvist kakkosena, Tsepalova kolmantena. Mutta tärkeintä on se, että Pirjon etumatka on jo 3 sekuntia, Valbuusa neljäntenä. Ja nyt vain tarkkana J-mutkassa. 20 metriä etumatkaa, mestaruus on vain sinettiä vaille valmis, mutta nyt tarkkana Pirjo, ettei tule mitään haaveria tässä lopussa, eikä tule. Vuoren varmasti siitä, mutta Sundqvist kakkosena, Tsepalova kolmantena, Valbuusa neljänteen. Nyt alkaa raivoisa taistelu. Matkaa maaliin on 300 metriä. Tsepalova pysyy edelleen Sundqvistin takana. Ja Pirjo on karannut jo takasuoran puoliväliin, mutta Tsepalova suksi luistaa hyvin. Ja voimaa löytyy ja Sundqvist lähestyy. Ja kohta tämä on 3 koplaa, Valbuusa on poissut pelistä. Pirjo on hieman hiipumaan päin, Sundqvist on pirteä, Tsepalova tulee perässä. Ja välimatka ykkösen ja kakkosen välillä supistuu, mutta vieläkin Pirjo Manninen on mestaruudessa kiinni. Ja Tsepalova ei pärjää, ei pääse sitä kautta sinne. Kati sulkee hyvin tämän reitin. Ja nyt on enää 80 metriä matkaa maaliin. Ja Pirjo Manninen ottaa voiton. Ja Sundqvist pysyy kakkosena. Tsepalova joutuu taitumaan. Suomi ottaa katsot voiton. Pirjo Manninen on mestari. Kati Sundqvist on kakkonen. Tsepalova on kolmas. Ja Valbuusa neljäs. Kaksoisvoitto. Pirjon voittoonhan kaikki uskoivat, mutta Kati Sundqvist oli tämän hiihdon toinen yhtä suuri sankari. Uskomaton suoritus. Suomelle kaksoisvoitto. Aivan loistava. Pirjo Manninen, Kati Sundqvist, Julia Tsepalova, Sabina Valbuusa maaliintulojärjestys. Oli mieletön kilpailu. Oli huima taistelu. Kiitos Kati. Uskomaton loppukilpailu. Kiitos Pirjo. Koko Suomi rakastaa sinua. Ja mikä huipentuma siinä, että Sundqvist pystyy loppuun asti näin kerta kaikkiaan loistavaan hiihtoon. Sitä ei kyllä ennakkoon. Pekka, edes sinä et kuvitellut tällaista katsariparia, että Manninen Sundqvist, se tuo varmaan aika hyvät kertoimet, jos joku sen on piirtänyt papereihinsa. Aivan haltioissa ja syytä onkin. Fantastinen tunnelma täällä stadionilla. Katsotaan vielä kertaalleen tämä lähtö näin. Tsepalova on metrin edellä.